Julkistan alkaneeksi globaalin ES-hätätilan. Mä ihmettelin tässä hetki sitten, kun mun katsojat valitti Snapchatissa, että melkein mistään ei löydy ES-energiajuomaa. Tutkiessani tilannetta, mä todellakin huomasin, että myös mun lähikaumarkketeista on ES loppu. Monet luuli, että kyseessä on se, että es myynti lopetettiin, sillä Snapchatissa kiersi jonkin aikaa sitten screenshot uutisesta, jossa näin sanottiin. Kyseessä oli kuitenkin kusetus, eikä tämmöistä uutista ole koskaan kirjoitettu. Muistakaa lapset kirjoittaa Googleen uutisartikkelin title, jotta saatte tietää, onko se oikeasti olemassa. Nimittäin Inspect Elementillä voi kuka vain saada minkä vain nettisivun sanomaan mitä vaan. Me kysyttiin Pirkkalan City Marketista, että mikä on homman nimi, ja ilmeisesti ES on tilapäisesti loppukeskon varastolta toimitusongelmien takia. Tietoa ei kuitenkaan ollut siitä, milloin tämä tukos hälvenee. Muistakaa kuitenkin, että näinä vaikeina aikoina emme saa sortua megiksen juomiseen. Jos Kofeinin iksat hittaavat liian kovaa, niin suosittelen juomaan kahvia tai jotain muuta hyväksyttävää energiajuomaa. Jos juuri sinun K-Marketissasi on vielä ESA myynnissä, niin kerro tämä K-Marketin lokaatio kommenteissa, jotta selviäisimme tästä kriisistä yhdessä. Ainakin kosken uudessa K-Marketissa oli vielä eilen ESA jäljellä. Kannattaa myös täyttää ES-varastot ostamalla vaikka lava esää -ES jääkaappiin. Näitä es voi sitten myydä eteenpäin jonneille tuplahintaan. Nyt rukoillaan yhdessä ESn puolesta. ES meidän, joka olet Go Marketissa. Pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun pärinäsi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin keulinta suoralla. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen pärinämme. Ja anna meille meidän megissyntimme anteeksi, niin kuin mekin annamme anteeksi niille, jotka ovat megistä juoneet. Älä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja jonnet ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Vaikka tilanne onkin hyvin vakava, toivon, että kaikki koittavat pysyä järjissään, eivätkä rupea juomaan mitään monsterlitkua. Onnea vaan kaikille tuleviin koettelemuksiin. Yksi like on yhtä kuin yksi ES Jonneille. Muistakaa, että valitse ES, valitse ikuinen elämä. Muistakaa tilata kanava ja hei!